Ja muistakaa kaikille, tervetuloa uuden videon pariin. Ja tässä videossa me tullaan avaamaan Mac 88 Icon paketti jälleen kerran. Ja viime kerralla kun me tämmönen avattiin, niin en muista mitä saatiin, jotta se kertoi, me ei saatu yhtään mitään erikoista. Mutta nyt on pakko sanoa se, että mä käytin tähän aivan kaiken. Siinä meni siis aivan viimeisetkin semmoset pienet hilut lähti sinne. Mä voin näyttää ihan nopeasti ennen kuin lähdetään avaamaan. Avataan tosiaan tää Icon paketti ruletilla, koska ruletti on aina hauskaa. No ekaksikin, onhan mulla toi Laina DiMarco näköjään meni tolleen, mutta kuitenkin eli mitä mä pistin? Mä pistin maalivahdin RB:n, ei siinä vielä kaikki. Mä pistin, se kun nää Laina pelaajat näyttää hienolta, mutta mulla on pari kultapelaajaa, jonka jälkeen tulee jo heti silvereitä. Eli ei vaan Fodderit on kadonnut, mutta myös kaikki pelaat on kadonnut mun klubista. Joten mä tungin tänne siis aivan kaiken. Mulla on 505 kolikkoa mun tilillä. Joten jos täältä ei nyt ilmene mitään hyvää, niin sitten ei tule. Tää oli täysin uhka pelausta, mutta ehkä toivottavasti tulee. Ja kommentoikaa muuten alas, että onko tässä parempi miki, niin kuin mikissä, nyt parempi äänenlaatu. Mä muutelin noita asetuksia vähän oudosti. Mä en ihan itse tykännyt tästä äänenlaadusta, mutta kommentoikaa te, että onko tämä teidän mielestä parempi äänenlaatu vai huonompi kuin ennen. Tämä voi aika helposti ottaa pois, mä vaan otan pari filtteriä pois ja sille ilman melkein mitään filtreitä, mutta kommentoikaa, tykkäättekö tästä enemmän kuin semmosesta aikaisemmasta, ehkä joku 5, ehkä jos 10 video sitten, niin kattokaa vaikka semmonen video ja miettikää, tai kommentoikaa, onko tämä edes hyvä, mikä äänenlaatu, mutta joo. Mä otan kuva eteen ja lähdetään tosiaan tekemään Icon rulettia. Tänään tosiaan ei tehdä mitään muuta. Mulla on tässä tosi paljon kiireitä. Mulla on tosiaan varmaan joku 7 erilaista palautusta tällä viikolla koulussa, jonka takia mä en tehnyt niin paljon videoita. Tai se on tehnyt tämän verran videoita, mutta en ehkä niin pitkiä videoita. Mut joo, se on semmonen syy, mutta kuitenkin. No, lähdetään tosiaan avaamaan. Mä toivon, että täältä tulisi vaikka Bale tai joku tommonen, mutta saa nähdä. Tää oli tosi overpriced ja mä näin katoin tosta Footbeanista, niin hirveen moni tästä ei kyllä tykännyt, mutta ehkä me saadaan tästä jotain hyvää, näkee kohta, mutta no, mä lähden avaamaan tosiaan, eli mä peitän mun silmät ja mennään tosiaan tekemään Icon ruletilla, koska Icon ruleteissahan se niin kuin se haippi piilee. Mä toivoisin, että täältä tulisi jotain vasenta laitapakkia, ehkä oikeata laitapakkia, mutta mä en oikeastaan tiedä, onko semmoisia mahdollista saada. Chambrotta on oikea laitapakkina mahdollista, mutta muuta ei. Tosiaan sehän ei voi olla, siis joku kommentoi just, että sehän voi tosiaan olla duplicate, mutta aika, jos se tulee blankki, niin sit tulee, mutta siinä on aika pienet todennäköisyydet, että se on oikeasti duplicate, mutta jos se sattumaisin on, niin sit se on aika ehkä hauska yhteen sattuma. Mutta tosiaan jo mun puuttuu 3 palaa mun tiimistä. Mulla on siis, mä en ole hirveästi pelannut tätä peliä, pakko sanoa, että mä oon ystävän noin videot ja siihen se on oikeastaan jäänytkin. Vähän alkanut tökkiä tää peli, valitettavasti. Mä oon pelannut muita pelejä, mä oon pelannut uutta BO:ta aika hemmetisti. Mutta joo, ehkä nyt ei puhuta siitä. Joten mennään nyt avaamaan tässä tosiaan, laitetaan tuolta toi filterinä Icon. Mä toivon, että ensi viikolla tai sitä seuraava viikolla ei tule enää näitä Max-juttuja. Koska vähän randomia pistää nyt enää Max-juttuja. No joo, en tiedä. No, lähdetään tosiaan katsomaan T-Chetasta liikkeelle. Yleisesti mä en oo missannut mitään Icon-maita. Saatan missata kyllä, ei sille. Ukraina, älä oo Shevchenko. Mä en tiedä, onko se mahdollista, mutta älä oo, jos se voi olla. Uruguaysta ei oo mahdollista saada. Mä tosiaan saatan unohtaa jotain uusia ikoneita, mutta en oo varma. Okei, sit avataan. Jätetään itse asiassa Wales, koska siellä on Bale. Mä haluan jättää sen vikaksi, koska se voi olla Ian Rush tai Bale. Joten mä jätän itse asiassa Walesin niin kuin vikaksi tai toka vikaksi. Tai niin kuin silleen viimeisimmäksi. Että se on sen verran kovia. Mä en tiedä, onko Dolkisessa mahdollista saada, ei taida olla, mutta katsopa silti. Itse Vidic on mahdollista saada, mutta se ei ole Vidic. Seychelles ei, Sierra Leone ei, Singapore ei, Slovenia ei, joo ei. Miksi mä katson semmoisen, mä katson Singaporen. Joo, no niin, sit katsotaan. Onko täällä Sweden? Ei kiinnosta. Eiku Larsson, mä en tiedä, onko se, no katson silti. Sveitsi ei ole, Espanjasta on totta kai, mutta en kato vielä. Joo, tosiaan pitää muistaa, että on sen Icon, eikä Hero. Koska mä olin katsomassa äsken niin kuin Slovakia. P-R. Republic of Ireland. Älä ole Kiini. Kiitos. Älä ole Hachi. Kiitos. Se ei voi olla tuo Yashin.
eikä kukaan muukaan täältä Portugali voi olla, mutta itse asiassa mä katson kyllä nyt Portugalin, koska mä taisin, että Portugali itse asiassa ei ole ketään, ei ole mahdollista saada, että mä katson Portugalin nytte, joo, koska tota, joo, ehkä se on hyvä katsoa, koska nyt tosiaan ei ole Portugalissa Eusebiota saatavilla. Muuten katsotaan noin top 9 mat sitten, kun ne tulee. M-O, Mexico. Älä on Mexico. Kiitos. Kiitos, kiitos, kiitos. Okei, sitten tota seuraavana. Venät kaas, mä nyt pitää aivan katkes. Olisiko tyyliin... Hetkonen. Northern Ireland se ei voi olla, koska mun mielestä besti on tyyli joku 89. Netherlands ei vielä katsota. Ehkä tässä nyt ei ketään. Pitää tosiaan muistaa se Wales sieltä taustalta. Puskas se ei voi olla. Ivory Coast se kai voi olla. Drogba ehkä. Katon. Ei ollut Drogba onneksi. Kiitoksia siitä. Ja tota, onko tää ketään muuta? Onko tää ketään muuta? Eipä taida olla. Eipä oo. Eipä oo. Eipä oo. Joo, ei oo. Joten mennään sitten seuraavaan, eli D-G-hen. Tanskasta voi olla, mutta älä oo. Kiitos, Tanskasta on pelkkiä älliä. Ei ketään hyvää. Sitten tota, Suomesta ei enää voi olla. Aina pitää mainita se, kun tossa mennään ohi, koska se on sen verran merkittävä tapahtuma. Ja Saksa ei vielä katsota ja näin poispäin. Ghanaa katon ihan varmuudeksi. Se, että Cameroon ei ole mahdollista saada, joten tota, en kata sitä. Kroatiasta on syker, mutta älä ole syker. Ei ollut syker. Tšekistä voi olla, mutta älä ole tšek. Kiitos. Tai että tšek, no joo, en, no olisi ehkä kelvannut. B, Belgia ei voi olla. Vasta heroissa vaikka jonkun mielestä ehkä pitäisi olla ikoni. Älä ole Stoichkov, jos on mahdollista saada, mutta älä kuitenkaan ole. No niin, kiitos. Brasilia ei tietenkään vielä katsota. Aina katsotaan se, joo. Wales on vielä mahdollista, siellä on vielä yksi L ainakin. On kyllä muissakin maissa. Okei, me ollaan kai päästy nyt top 9 maihin, ellei mä oon missannut jotain. Mä toivon, että en, koska mä menin aika semmoisella hyvällä tahilla, joten mä oon saattanut missata yhden tai kaksi maata. Mutta, no, toivottavasti ne ei ole niitä. Okei, lähdetään katsomaan. Ensimmäisenä tosiaan Argentiina, siellä on pelkkiä älliä, mutta älä oo. Okei, ei ollut. Silloin kun, varmaan ehkä ennen Brasiliaa mä käyn katsoa sen Walesin. Englanti. Englannissa on tuplaveita, mutta myös älliä. Se ei ole mikään niistä. Italiassa on tuplaveita vähemmän kuin älliä. Älä ole tuplavee. Eiku siis, älä ole Italia. Rajastas. Espanjassa on muutama hyvä, mutta aika muuta huonoa. Joten älä ole Espanja. Kiitos. Se kuuntelee mua. No ja Portugalin itse asiassa katsottiin jo. Joten se on, katsotaan sitten Saksa. Saksassa mä en yhtään muista, ketkä on alle 88 tai 88. Ei ole Saksa. Se on se Ian... Siis se on se Ian Rush, se on se Ian Rush, tai sitten se on oikeasti duplicate blankki, joku niistä. Okei, sitten katsotaan Netherlands. Se on Ranska, Brasilia, Wales tai duplicate. Se duplicate pitää vähän jännitysyllä. Ranska? Ketä Ranskassa on? Onko Ranskassa ketään älliä? Onhan siellä joku pakko olla. Laina? Mut peti se olisi kyllä ihan ok ollut kai. Se on, mä käyn nyt katsoa Walesin. Jos se on oikeesti, mä tein viimeksi tämän, että tää ei ole mitenkään rikker. Mä tein tän Wales-jutun viimeksi, joten tää ei ole rikker. Mutta jos se on oikeesti Ian Rush, mä oikeesti juoksen seinää ympäri. Onks Brasiliassa edes ketään? Onks Brasiliassa edes ketään? Kenet mä oon missannut, vai onks se duplikeitti? Ei oikeesti, sä et tosissas. Joku... Ottakaa. Mille tu... Sä et ole oikeesti tosissas. Millä tuurilla? Millä hemmetin tuurilla tämä edes on mahdollista? Millä tuurilla ihan oikeesti? Siis okei, okay. Tässä on kaksi juttua, millä, niin kuin, mitkä pienet chanssit tällä on. Ekaksikin. Blankki ei ole mitenkään halpa kortti, se on PC:llä yli 1 000 000. Pekaan mä en tiedä, mutta se on kuitenkin, niin kuin, se ei ole mikään hemmetin Ian Wright-tyyppinen, niin kuin alle 100 000 maksava. Toinen. Mulla on yksi ikoni.
Tää on ainoa ikoni, mikä on mahdollista olla duplikeitti. Ja se on duplikeitti. Sä et oikeesti voi olla tosissas. Sä et voi olla tosissas. Mä varmaan nimeen tän, että jotenkin sain yli, no mähän sain yli miljoonan ikoni. Tää on yli miljoonan maksaa. Mutta joku saattaa sit eksuuttua, mut no. Se on hyvä. En valehtele yhtään otsikossa. Mutta ihan oikeesti. Mitkä on nämä chanssit? Mitä? Ihan oikeesti. Se on niin monta erilaista semmoista juttua, mitkä niinku pitää mennä täyteen, että toi tulee. Koska mulla on kirjaimellisesti yksi mahdollisuus saada duplikeetti. Ja se antaa sit sen. Siis... No. Onko tyytyväinen siihen, että mä saan duplikeetin, kun mä tungin kaiken sinne, niin en. Vai se voin ottaa vaikka jonkun hemmetin surkeen ihan pelaajan vaikka testiksi. Se on hauska pistää ikonet testiin. Mut ei pysty. Mä en muista, mitä mä saatiin viimeksi. Mulla ei mitään muistikkuu. Miten mä saatiin oikeesti viimeksi? Me saatiin Dempsey siinä Hero-paketista, mutta ei mulla mitään mitä me saatiin viimeksi ikon-paketista. Ei se ollut blankki. Mä en muista, mikä me saatiin sitä ennen. Vai onks blankki niinku viimeisin ikoni? En mä muista. Ei mitään muistikuvaa. No, semmoista. Semmoista tänään. Valitettavasti ei onni suosinut. Mä varmaan lopetan tää video tähän. Nää huomenna, moi!